mitä minä olen huomannut näissä pelin kehittämisen tapahtumissa esimerkiksi, on siis se, että pohjoissaamen kielellä on näissä yllättävän iso rooli. Et silloin kun järjestin ihan ensimmäistä sitä nuorten peliohjelmointikurssia silloin 2017, niin siellä oli siis suomenkieliset vetäjät ja näin poispäin, ja tuli nuoria sitten ympäri saamelaisaluetta ja myöskin Etelä-Suomesta, niin jotenkin itsellä oli semmoinen ehkä ajatus, että se valtakieli tahtoo näissä usein jyrätä. Mutta mitä pidemmälle me päästiin tässä tekemisessä, niin siellä kävikin itse asiassa tämmöinen merkillinen päinvastainen ilmiö, että pohjoissaamen kielestä tuli semmoinen pääkommunikaatioväline siinä pelinteon yhteydessä. Ja se oli silloin minusta jo niin järjettömän mielenkiintoista, että miten tämä niin kuin menikin vastoin sitten näitä oletuksia. Saamen kieli näkyy nykyisin peleissä yllättävänkin taas enenevissä määrin myöskin, siis toki niissä mitä me ollaan tehty, niin niissä saattoi olla sitten esimerkiksi Saami Game Jam -peleissä, niin saamen kielellä oli niin, ja Suomessakin puhutuilla näillä kolmella saamen kielellä, niin oli jonkunlainen rooli melkeinpä joka pelissä, että yhdessä pelissä oli kaikki kolme kieltä edustettuna ja näin, että kyllä se sinne niin kuin selvästikin hakee, mutta siellä tietysti kun tehtiin niin kuin englannin kielellä tätä itse pelin kehittämistä sen takia, että oli osallistujia ympäri maailmaa, niin kyllähän sekin sitten englantikin siellä on sitten läsnä ihan yhtä lailla. Mutta se, että sitten oli tosi paljon, esimerkiksi saamen kieli on läsnä niin kuin tälleen puhuttuna kielenä, ei tekstuaalisesti välttämättä, vaan että se on puhuttuna kielenä, mikä on siis tämmöinen ehkä helpommin ymmärrettävä kuin se, että vaikka tekstitettäisiin englanninkielistä puhetta pohjoissaameksi. Että se ei välttämättä esimerkiksi sitten niin kuin ihan kaikille saamelaisille ole niin helppoa lukea sitä pohjoissaamenkielistä kirjoitettua kieltä, mutta sitten puhe on yleensä semmoinen, että se menee niin kuin sukupolvesta riippumatta, niin on helpommin ymmärrettävää. Ja tämä on siis ihan senkin takia, niin esimerkiksi nyt tässä, milloin julkaistiin Skabma Snowfall, tämä niin kuin Suomessa tämä saamelaiseen kulttuuriin pohjautuva peli, niin siinäkin ääniraitanahan on siellä pohjoissaame ihan, ja tekstityksiä sitten löytyy monella kielellä, mutta se on niin kuin hyvä, että siitä on tullut tavallaan tämmöinen tietyllä tapaa jo, ei nyt standardi, mutta siis tapa toteuttaa. Kaikki tämä, mitä mä oon oikeastaan tutkimuksen kautta tehnyt, niin siinähän on siis tämmöinen hyvin käytännönläheinen lähestymistapa aina ollut, että ensin järjestetään tapahtumia, siis pelitapahtumia, pelin tekemisen tapahtumia, mediatapahtumia. Ja sitten jos on aikaa ja energiaa, niin sit niistä on kirjoitettu ehkä myös tieteellisiä artikkeleita. Että tässä ei oikeastaan ole ollut se tutkimuksen teko koskaan pääasiassa, vaan se itse toiminta ja sen niin kuin hyödyt. Mutta se väitöskirja syntyi juuri siitä, että kun näitä tapahtumia oli tehty muutamia jo siinä vaiheessa, ja se jotenkin oli niin hienoa se itse tapahtumien ja kaikkien niiden ihmisten kanssa työskentely, että oikeasti minusta se ei ansaitse yhtään vähempää kuin väitöskirjan silloin, kun tehdään tämmöistä työtä. Ja nythän se tietenkin siitä on vielä kehittynyt ihan eri mittasuhteisiin, mutta se oikeastaan, mitä sillä niin kuin halusin tuoda esiin ja mikä siinä on se niin kuin punainen lanka, useitakin siinä toki sitä on, mutta siis puhutaan tämmöisestä osallisuudesta, esteiden purkamisesta, voimaantumisesta, siitä, että kaikilla meillä on yhtäläiset mahdollisuudet oikeastaan hyötyä tekniikasta, pelaamisesta, itseilmaisuvälineistä, mitä tänä päivänä on tarjolla. Ja myöskin sitä, että tuoda esiin sitä ehkä, että miltä se näyttää se työ, mitä saamelaisalueella tehdään päivästä toiseen aika kapeillakin hartioilla. Siellä työskentelee tosi monissa rooleissa monet ihmiset, opettajista sitten vapaa-aikaan ja muuten. Ja se on tosi tärkeää työtä ja sen näkyväksi tekeminen, että mitä itse asiassa vaatii silloin, kun järjestetään vaikka saamelaisalueella pelin kehittämisen tapahtumia. Se ei ole ihan yksinkertaista, ja sen niin kuin esiin tuominen oli myös yksi semmoinen ehkä tärkeä huomio silloin, kun sitä tuli tehtyä. Mutta siellä on paljon muutakin kyllä, että ehdottomasti kannattaa tutustua.
Thank you.